taas Onni. No hei Aimo. Eikös meillä ollutkin aika mukavaa liiku ja leiki aamupäivässä eilen? No olihan meillä niin mahtavan mukavaa. Oletko muuten jo 4V? Kyllä, minä olen täyttänyt 4 vuotta. Kuinka niin? Hyvä, sillä nyt alkaa avoin kesäkerho 4-6-vuotiaille. Missä sellainen kerho on? Tiistaisin Kuoppakankaalla 9-12 ja torstaisin Könönpellon seurakuntakeskuksella samaan aikaan. Se kyllä kuulostaa tosi kivalle. Kuinka sinne ilmoittaudutaan? No tekstarilla tietenkin ja edellisenä päivänä. Ja puhelinnumeron löydät sitten netistä seurakuntasivuilta. Oi, kun mukavaa. Minäpä lähden heti ilmoittautumaan kesäkerhoon. Mutta älä mene vielä. Haluan kysyä sinulta, muistatko kuinka me ystävystyimme silloin aikanaan? Kyllä minä muistan. Ei sitä voi unohtaa. Voit seurata kuinka ystävystyimme. Huomisen illan keskiviikkoillan hartaudesta.